No niin, kello alkaakin olemaan 9, niin saisiko jonkun, että ääni kuuluu ihan hyvin ja ollaan päästy tässä muuten sitten ihan hyvin alkuun? Kuuluuko? No niin, mahtava juttu. Eli tosissaan tervetuloa kaikki tähän Suvi ry-webinaariin. Meillä on tosissaan ajankohtainen katsaus Viron elintarvikemarkkinaan. Ja mä oon tosissaan Johanna Heinonen ja mä toimin täällä Aistilassa kenttäkoordinaattorina ja Aistila toimii tämän webinaarin järjestäjänä. Eli lyhyesti Aistilassa, niin Aistila on yritys, joka tarjoaa aistilähtöisiä kuluttajatutkimuksia ja me tuetaan sitten yrityksiä eri viennin eri vaiheissa. Siellä näköjään jollain ei ääni kuulu, mutta jos peukkua tuli, niin mahtava juttu, että kuuluu ainakin osalla. Ja ennen kuin päästään varsinaisesti tähän webinaarin aloitukseen, niin tiedoksi kaikille, että tämä webinaari tullaan nauhoittamaan. Ja nyt sitten tähän alkuun pääsettekin heti vastaamaan tällaiseen kyselyyn tai yhteen kysymyksen tällaisen polliin. Näkyykö se sinne teille? Hyvin näkyy. No niin, mahtava juttu. Niin klikkaakaa sieltä. Annan ihan hetken aikaa tässä teille vastauksia. No niin, siellä onkin hyvin erityyppisiä tilanteita, mikä onkin tosi hyvä, että siellä on todella erilaisista näkökulmista, että toivottavasti te saatte sitten kaikki tästä jotain vinkkiä itsellenne. On kyllä hyvä nähdä, että siellä on suurimmalla osalla, että ei ole vielä aloitettu ja sitten toisella suurimmalla osalla on, että vientiä on ollut jo useiden vuosien ajan. Jes, no sitten päästäänkin tästä aloittamaan, niin seuraavaksi voinkin sitten antaa puheenvuoron J.P. Rautamaalle, eli ole hyvä J.P. Kiitoksia Johanna. Joo, mun nimi on J.P. Rautamaa ja mä edustan nyt tässä lähinnä Suvia, eli Suvi ry:tä, joka on perustettu vasta oikeastaan 1,5–2 vuotta sitten auttamaan suomalaisia elintarvikeyrityksiä viennin ponnisteluissa, ja sehän tausta on siinä se, että niin kuin hallituksesta lähtien ja mä luulen, että koko valtiovalta on vahvasti tukemassa näinä aikoina niin kuin vientitoimintaa, ja isona tavoitteena on kaksinkertaistaa Suomen elintarvikevienti vuoteen 2031 mennessä. Arkityönä mä oon hallituksen puheenjohtaja Suvissa ja arkityönä on Oy Lundén AB:lla ja Tutummin jalostajalla ja vastaan siellä meidän tuotekehityksestä ja markkinoinnista ja on hyvin aktiivisesti mukana myöskin meidän kansainvälistymisessä tai vientitoiminnassa, ihan mitä se halutaan määritellä. Meillä oli viime vuoden lokakuussa oli Ruotsin vastaava webinaari ja me saatiin siitä tosi positiivista palautetta ja on tarkoitus, että tämän vuoden aikana näitä markkinakohtaisia webinaareja tulee vielä pari kappaletta ja sillä tavalla niin kuin pyritään edistämään tätä ikään kuin ymmärtämystä tästä Itämeren alueesta, markkina-alueesta, joka on nyt ensisijaisesti vuoteen 2030 asti Suvin ikään kuin strateginen markkina-alue. Ennen kuin mä esittelen ihan lyhyesti puhujat, niin tässä on oikeastaan ne Suvin, me puhutaan pilareista, 4 pilarista, jossa on niin kuin Suvi PIM, eli Product Information Management, sitten on Suvi MIM, joka on Market Information Management, ja Mari tulee kohta puhumaan siitä vähän tarkemmin, ja oikeastaan nämä webinaarit on osa Suvi MIMiä. Ja sitten on Runway-hanke, jossa sitten mennään syvemmälle markkinakohtaisiin ja yrityskohtaisiin ikään kuin edellytyksiin lähteä tekemään vientitoimintaa, ja siinä on oikein hyvä ja selkeä semmoinen toimintamalli, joka on ammattilaisten rakentama ja siihen kaikki Suvin jäsenet pystyy osallistumaan ja ikään kuin arvioimaan kykyään lähteä vientimarkkinoille. Ja sitten tuo Suvi Export Manager-palvelu, joka käytännössä nyt alkaa implementoituu varmasti syyskuussa tänä vuonna, jolloin sitten tavoitteena on, että meillä on kolme export manageria eri Itämeren maissa. Tällä hetkellä me ajatellaan, että ne on Ruotsista, josta hoidetaan Ruotsia ja Tanskaa. Meillä on Virossa, joka hoidetaan sitten koko Baltia, ja sitten meillä on Saksassa 3. export manager, johon sitten on ikään kuin edellytyksiä
tulla mukaan sen 4. pilarin ikään kuin yhteistyökumppaniksi tai asiakkaaksi, mutta se edellyttää tietenkin sitä, että ne kaikki kyvykkyydet vientitoiminnan käynnistämiseksi näillä markkinoilla on olemassa. Mutta selkeästi tämä PIM, MIM ja Runway johtaa siihen, että rakennetaan niitä edellytyksiä. Tänne on ilmoittautunut ennätysmäärä väkeä. No, ennätysmäärä tarkoittaa, että näitä vastaavia webinaareja nyt kovin montaa ollut, mutta joka tapauksessa ihan huikea määrä teitä kuulijoita, joka käytännössä tarkoittaa sitä varmasti, että sekä Viro että yleensä vientitoiminnat ja elintarvikeviennin mahdollisuudet kiinnostaa tosi isoa määrää suomalaisia elintarvikeyrityksiä, mikä on tosi positiivinen asia. Myös mä olen tosi iloinen siitä, että me ollaan saatu 2 todella huippupuhujaa tähän seminaariin. Molemmilla on tosi lyhyt aika, on tullut paljon kysymyksiäkin etukäteen, mutta tosiaan Katariina on meidän niin kuin Suvin vanha tuttu. Hän on todella kokenut konsultti, voi sanoa, joka on auttanut useita kymmeniä eri toimialalla toimivia yrityksiä, ei pelkästään Viron markkinoille, vaan myös koko Baltian markkinoille. Ja Katjalla on hyvä kokemus siitä, että miten auttaa niin sanotusti yrityksiä implementoimaan liiketoimintaa Baltian maihin. Ja sitten ihan huikea puhuja ja etukäteen jo kiitos Ilkalle, että annat kallista aikaa tähän toimintaan. Alarodun Ilka varmaan meistä suurin osa tuntee. Ilkalla on tosi hieno menestyksekäs ura sekä takana että edessä SOK:lla. Ilkan ansioista varmaan kaikki tietää, mutta mun silmissä Ilkka on yksi niistä avainpelureista koko SOK:n organisaatiossa, joka on johdattanut SOK:n siihen menestykseen, mitä se tänä päivänä on. Ja niin kuin tällä viikolla ollaan kuultu, niin SOK-markkinaosuus Suomen markkinoilla on 49%, joka on ennätyksellisen huima ja se on tietenkin alkanut vuosikausia sitten ja Ilkka on ollut, voi sanoa, sori Ilkka, jo vuosikymmeniä oikeastaan semmoinen kantava voima siinä, että ne asiat on lähtenyt SOK:lla menemään siihen suuntaan, mistä sitten tämän viikon tuloksetkin osoittaa. Ja nyt niin kuin kaikki varmaan Viroa seuraavat ja SOK:ta seuraavat tietävät, että Viro on tosi vahva painopistealue SOK:lla, Prisma Peremarket-ketjun laajentamisessa siellä ja sitä kasvua haetaan tosi vahvasti Ilkan vetämänä. Mutta tässä oikeastaan lyhyesti ja sitten mä annan puheenvuoron Marille. Kiitos. Kiitos JP ja kiitos, tervetuloa kaikille myös mun puolesta. Mä oon Nordalin Maria, oon Aistilan operatiivinen johtaja. Oli kiva huomata tuossa pollikyselyssä, minkä Johanna laittoi tulille tässä heti alkutuimaan, niin siinä, että te olette niin kuin vientivaiheiltanne, jos ajatellaan Viron markkinoita, niin hyvinkin erilaisessa vaiheessa. Me ollaan Aistilassa yhdessä Suvin kanssa tosiaan tätä yhtä palkkia, eli tätä markkinatieto-osuutta kehittämässä, ja se on, niin kuin, se on moninainen kokonaisuus. Se riippuu juuri siitä, että teillä on erilaisia tiedon tarpeita, riippuen siitä, että minkälaisessa vientivaiheessa te olette, että me ollaan niin kuin karkeasti sitä jaoteltu tällaiseen kolmeen tiedon tarpeeseen, että siellä on niin kuin siellä sitä kartoitustietoa, siltä maatiedosta puhutaan, jota me tänään tullaan tässä jakamaan, eli silloin kun mietitään sitä markkinaa, niin että mihinkä ollaan suuntaamassa, niin halutaan tietysti tietää sitä, että minkälainen se markkina on ja että minkälaisilla tuotteilla siellä voisi olla mahdollisuuksia. Sitten seuraava vaihe on tuo tuoteryhmätieto, jolloin sit siinä kohdassa, kun ollaan jo valittu se markkina, niin usein sitten haetaan sitä oman tuotteen positiointia suhteessa kilpaileviin tuotteisiin ja siihen mietitään erilaisten palvelujen kehittämistä tässä yhteistyössä. Ja sitten kun mennään tavallaan syvemmälle, niin sitten ollaan siellä vaiheessa, että sitä omaa tuotetta kehitetään kohderyhmän kuluttajien kanssa. Laitatko Johanna yhden taaksepäin? Mä joudun pyytämään, koska tuossa oli toi QR-koodi ja teistä osa saattaa olla vastannut tuohon kyselyyn, mutta se kestää ihan lyhyesti. Mä jatkan vielä puhumista, mutta te voitte vastata siihen jo. Eli me kerätään tietoa siitä, että mitkä on niitä teitä kiinnostavia markkinoita ja mikä on se teillä ajankohtainen tiedon tarve, mitä siitä omasta vientimarkkinastanne haluaisitte tämän Suvin tai sitten niin kuin muutenkin niin kuin viennin tukitoimien kautta saavutettavan.
Niin jos vastaatte sinne, siellä on muutama kysymys. Ja nyt voi laittaa seuraavalle dialle. Eli tosiaan niin aistilana, sen vielä tähän haluan mielelläni kertoa, että tosiaan Itämeren alueella toimitaan ja tällä hetkelläkin niin on meidän kautta mahdollista tutkia sitä konseptia ja tuotetta kohderyhmässä, mutta sitten myös sitä keskimmäistä eli tuoteryhmän kartoitusta. Et me puhutaan tämmöisestä store checkistä, jossa sit kaupassa käydään valikoimaa kuvaamassa ja kilpailevia tuotteita ostamassa ja sitten ne aistivaraisesti profiloidaan ja sitten teidän on mahdollisuus yrityksen antaa sinne oma tuote joukkoon arviointiin ja sit päästä maistamaan myös niitä kilpailijoiden tuotteita. Ja näihinhän on saatavilla siis tämmöistä ulkoista rahoitusta. Business Finlandin kautta tuo Market Explorer on hyvä rahoitus ja sitten esimerkiksi ELY-keskuksen kautta erilaisia kehittämisavustuksia. Mutta näissä asioissa autetaan mielellään Aistila, mutta varmasti niin kuin yhteistyössä Suvin kanssa. Mutta hyvä, kiitos. Mä tässä kohdassa annan meidän vieraille puheenvuoron. Yes, kiitos Mari. Ennen kuin päästään sitten vielä ihan noisiin varsinaisiin puheenvuoroihin, mulle taisi jäädäkin tuosta alusta tämä varsinainen ohjelma, eli tästä pääsette vähän vilkaisemaan. Tuossa nyt tuo webinaariavaus on mennyt ja seuraavaksi meille sitten tulee puhumaan Kateriina. Ja tiedoksi teille, niin Kateriinan puheenvuoro tulee olemaan englanniksi ja sitten Ilkan puheenvuoro tulee olemaan sitten suomeksi. Ja te voitte laittaa puheenvuoron aikana kysymyksiä tuonne chatin puolelle, niin tuossa on aina puheenvuoron jälkeen aikaa muutamille tai parille kysymyksille sitten, niin ehditään joitain kysymyksiä käydä siinä lävitse. Ja Kateriina puheenvuoron aikana mä toivon, että laitatte englanniksi kysymyksiä, mutta se käännös kyllä onnistuu, että voitte laittaa tietty suomeksikin. Mutta now I think it's time for you, Kateriina, that you can start. All right. Right. Can you see my presentation now? Yes. Yep. Yeah. Okay, Go. so good morning, everyone, especially to those of you who already had coffee and those who are still working on it. My name is Katerina Levkovska. I'm the managing partner of Export Market Research based in Tallinn. We work with international food producers entering the Baltic and CEE markets, supporting them with market research, distributor search, and retail entry. Today, I'll briefly walk you through how the Estonian food market looks in 2026, and more importantly, what actually matters if you are considering entering the market. So why Estonia? Estonia is a small but strategically important market with strong ties to Finland. It is often used as a test market before expanding to the Baltics. To understand the opportunity better, let's look at the current market situation. Food prices are still increasing at around 5-6%, and Estonia has a high VAT on food at 24%. At the same time, Latvia has recently reduced its VAT on selected foods to 12%, which adds pressure to the discussion in Estonia. Fuel prices are also rising due to developments in the Middle East, and as a result, consumers remain highly price sensitive, and we see some pressure on grocery volumes. Now let's look at how Finland already fits into this market. Finnish food products are already well established, with exports reaching around 230 million euros last year. The main categories include dairy products, cereals, beverages, fish, and ready meals. Estonia is highly dependent on imports, especially when it comes to processed, packaged foods and beverages, which of course creates opportunities for foreign producers. In many categories, imported products dominate, while local production is stronger in fresh categories like dairy, meat, and some others. Another important point is that Estonia and Finland share very similar Nordic preferences. Consumers value natural, high-quality products, and Finnish origin is generally associated with trust and reliability.
However, it is important to understand that the market is also highly competitive and strongly price-driven. So Finnish origin gives you a strong starting point, but success depends on how well you adapt to local retail dynamics. To understand how to enter, we need to look at how the market is structured. So the total food market size is around 3.4 billion euros and is expected to grow to approximately 4 billion euros by 2028. So overall, market is stable and developing. However, despite this growth, price sensitivity remains one of the key factors influencing consumer behavior. Consumers in Estonia are very responsive to promotions and price positioning. The retail market is highly concentrated. The top 5 retail chains account for around 85 to 90% of the total market, which means that access to the market is quite structured. As you can see from the chart, Coop is the clear leader, followed by Selver and Maxima, with Rimi and Prisma also playing important roles. What is also important is the growing impact of discounters like Lidl and local low-price players like Grossi, which increase price pressure across the market. Another important point is that procurement is usually centralized, often at the Baltic level, so decisions are not made at individual store level. And finally, private label already represents around 30 to 40% of the market and continues to grow, which creates additional pressure on branded products. So overall, the market is open and offers opportunities. It is also highly competitive and strongly price-driven. And success depends on understanding how these retail systems operate. So the key question becomes, how do you actually enter this system? The key point here is that Estonia is a small but highly structured retail market, so entry follows a clear logic. In most cases, entry is distributor-led, as local partners already have established relationships and manage negotiations and logistics. Direct listing is possible, but typically limited to strong brands and well-prepared companies. What we often see is getting listed is not the hardest part. Staying on the shelf is. Retailers operate through category cycles, so timing is critical. Outside these cycles, listing becomes much more difficult. Procurement is also centralized, often at the Baltic level, meaning you are often entering a regional system, not just Estonia. The market is highly price competitive, driven by private label and discounters, so pricing is often the key barrier to entry. In practice, success comes down to 3 things: the right pricing, the right retail fit, and the right local partner. In addition to these routes, companies can also use trade fairs as a starting point. For example, Tallinn Food Fair is the main industry event in Estonia where you can meet retailers, distributors, and other market players. However, participation is more effective when combined with pre-arranged B2B meetings rather than just exhibiting. This helps make market entry more targeted and increases the chances of building real business relationships. And when these factors are not taken into account, companies often face similar challenges. Let me briefly highlight the most common mistakes we see in practice. The first and most frequent is incorrect pricing. Products are always compared to strong and competitively priced private label alternatives. So even high-quality products struggle if the price gap is not clearly justified to consumers.
The second is ignoring retailer category cycles. Companies often approach retailers at the wrong time when listing decisions are not being made. Another important point is understanding the role of local partners. While direct cooperation with retailers can work, particularly for innovative products or strong concepts, many companies benefit from local partners, especially at the early stage, to navigate the system and build relationships. We also often see companies overestimating the premium segment. There is a demand for quality, but the market remains highly price sensitive. And finally, a very common issue is a one-size-fits-all approach. In reality, each retailer has a different positioning and requires a tailored approach. Overall, companies tend to focus on the product itself, but underestimate how important it is to fit the market into the market structure. So ultimately, success comes down to having the right product for the right retailer at the right price. What is important is that these challenges are usually not about the product, but about alignment with market and consumer expectations. So let's look at what actually drives demand in Estonia. First, Estonian consumers remain highly price sensitive, and promotions play a very important role in purchasing decisions. At the same time, there is a clear and ongoing demand for convenience, which supports categories like ready meals. However, even in this category, price and perceived value remain critical. We also see a growing interest in health, clean label, and more natural products, which aligns with a Nordic food positioning. Another interesting point is that consumers tend to prefer chilled products over frozen, especially in convenience categories. Overall, demand is relatively stable, but focused on practical, everyday solutions rather than premium experimentation. This creates opportunities in several sectors. Okay, let's go to the opportunities. So there are opportunities across several categories, particularly in convenience, dairy, fish and health-oriented products. Private label can also be an effective entry route. From a category perspective, several segments show strong potential. Ready meals and convenience products remain relevant as consumers are looking for practical solutions but still expect quality and healthier options. Dairy and functional products are also a natural fit, as Finnish dairy is already well known and trusted in Estonia, especially in clean label and lactose-free segments. In cereals and bakery, Finnish products are perceived as natural and reliable, and there is growing interest in functional products such as protein-rich or gluten-free options. Fish and seafood is another strong category with consistent demand and good alignment with Nordic food preferences, particularly for ready-to-eat and smoked products. We also see growing interest in plant-based and health foods. Although this is still a relatively niche segment, which creates room for new entrants. In addition, beverages and snacks are developing towards more premium and wellness-oriented products. And finally, private label and co-packing can be a very effective entry route, especially given the strong role of retailers in the market. At the same time, how you enter the market is just as important as where you enter. Finnish origin can be used as a strong trust signal, but it should be supported by the right positioning. It is also important to adapt to retailer cycles, as timing plays a key role in listing decisions.
Many companies benefit from working with local distributors, especially at the early stage. And finally, pricing needs to be aligned with market reality, particularly in comparison with private label alternatives. So, while the opportunities are clearly there, the key question becomes how to approach the market in a structured and effective way. This is where companies need support. At DMR, we support exporters with market research, retail insights, and partner search across the Baltics and beyond. We help companies understand the market, connect with the right distributors and buyers, and support market entry through targeted B2B meetings and local activities. So we don't just provide data, we help turn it into real business. So to summarize, Estonia is a small but highly structured and competitive market. Success depends on the product success less depends on the product itself and more on how well it fits into the retail system. In terms of pricing, positioning, and partnerships, the opportunity is clearly there, but it needs to be approached in the right way. Thank you for your attention, and now I will answer some of your questions that I received before the webinar. So the first, broker or direct sales. Both models exist, but distributors are more common. Brokers are less typical than in some Western European markets. Most companies either work via importer or distributor, or develop direct relationships with retailers over time. Are there any open networks for SMEs? SMEs typically enter through local distributors, importers, sometimes via private label supply. There are no open networks, but the market is accessible through existing distribution structure. Why Estonia is successful at exports? Mostly it's because of strong integration with EU markets, proximity to Nordic countries, and efficient logistics and digital infrastructure. Also, as you know, the market is small, so some products may be more successful in export markets. Meat consumption. Meat consumption in Estonia remains stable and relatively high compared to plant-based alternatives. Porks and poultry are the most common in Estonia. And also maybe I have to mention that the meat sector is currently in recovery phase after recent pressure from the African swine fever outbreaks. So around 60,000 pigs were culled. So currently the sector is recovering from this. There are government programs aimed at rebuilding production capacities and so on. The fish market structure. Estonia has strong fish consumption traditions. Popular segments include smoked fish and chilled, ready-to-eat products. The countries of origin for salmon and trout. Salmon in Estonia is primarily imported from Norway, sometimes from Finland. Rainbow trout locally farmed or imported from Nordic countries. Okay, about the bakery market. The bakery is high volume and price sensitive category. Assortments are largely centrally managed and influenced by private label. What are the alcohol trends? Alcohol retail is regulated, price sensitive, influenced by cross-border trade. Dietary supplements. The supplements market is growing, driven by health trends.
However, it is smaller than in Western Europe, and the price sensitivity remains relevant. That's all from me for today. Thank you for your attention. Thank you so much for your comprehensive presentation. It was great to hear all this. So there is actually a few questions. I think we have time, for one question. So I think, do Estonians see Finnish products as an origin as a premium, and how much is the premium? The premium segment is growing, but as I said in presentation, its importance is often overestimated. So price sensitivity is important to consider here. Great. Maybe we have time for one more. How about the food service channel? Does the same distributors have those covered? Yeah, some of them definitely cover this channel as well. Great. Well, thank you so much for your time, and thank you for coming here. It was great to hear all your views, and it was great presentation. Thank you so much. Thank you very much. Have a great day. Yes, you too. Jep, ja sitten meillä olisikin seuraava puheenvuoro tässä luvassa, eli Ilkka Alarotu tulee seuraavaksi meille esittämään. Niin ole hyvä, Ilkka, sitten kun olet valmiina siellä. Niin... Joo, puitteko, että esitys näkyy? Nyt pitäisi ainakin näkyä. Näkyy ja kuuluu. Hieno homma. Kiva päästä kertomaan näistä asioista teille. Siellä onkin kuulijoina useita tuttuja nimiä. Vaikka ei nyt ihan, en pääse teitä tässä näkemään, mutta mukava kuitenkin jutella teille lempiaiheesta, niin eli suomalaisesta elintarvikeviennistä ja miten sitä voisi edistää. Ja nyt erityisesti Viro, joka on tullut tässä viimeisten vuosien aikana hyvinkin itselle tutuksi. Jos katsotaan tätä Viron niin kuin makroekonomista tilaa, niin Virossa on ollut kyllä aika syvä lama monta vuotta. Että jos katsoo tuolta vuodesta 2022 vuoteen 2024, niin BKT laski Virossa, eli oli lama. Ja vielä viime vuonnakin niin se kasvu jäi varsin matalaksi, käytännössä lähelle nollaa. Eli hyvin pitkään on ollut heikko taloudellinen tilanne Virossa. Positiivista on se, että nyt niin kun ennusteet näyttää, että tänä vuonna kasvu tulee paremmin ja sitä odotetaan. Mutta toisaalta sitten samaan aikaan niin toi kuluttajien luottamus, joka näkyy tuossa alimpana noista taulukoista, mitä tuossa on, niin on kyllä aika negatiivisella tasolla edelleen. Eli vaikka niin kun jotkut talouden indikaattorit rupeaa näyttää paremmalta, niin kulutuskysyntä tulee hitaasti perässä. Ja pääsy siihen on toi matala palkkataso. Että jos näkyy toi mediaanipalkka, oli viime vuonna 1700 euroa Virossa. Vaikka niin kun palkkojen kehitys on Suomeen nopeampaa, niin silti ollaan aika alhaisissa tasoissa. Ja se johtaa siihen, että ihmisille ei oikein ole varallisuutta eikä rahaa kuluttaa. Sitten samaan aikaan tiedetään, että niin kun ruoan hinta on aika lailla sama kuin Suomessa, jossain määrin jopa kalliimpi kuin Suomessa. Sähkö maksaa enemmän kuin Suomessa, lämmitys maksaa enemmän kuin Suomessa. Ihmisille jää aika vähän rahaa kuluttamiseen. Se näkyy aika radikaalisti käyttötavarakaupan myynnissä Viron eri ketjuissa ja se näkyy myös ruoan myynnissä. Tuohon laman aikahan täällä oli erittäin korkea ruoan inflaatio, kävi parhaimmillaan tuolla 30%, joka on ihan hämmentävä luku. Nyt ollaan sitten pikkusen normaalemmassa tasossa ja tälle vuodelle ennustetaan tuollaista noin 3% inflaatio ja koska palkat kehittyy inflaatio enemmän, niin se ostovoima
lähtee sieltä paranemaan, mutta kuten sanottu, niin se kehitys on kyllä niin kuin heikosta lähtötilanteesta johtuen, niin tulee olemaan aika hidasta, että se siitä lähtee. Toisaalta on monen kertaan niin kuin nähty historiassa, että niin kuin Viro on siinä mielessä aito markkinatalous, että se menee aika syvälle silloin, kun maailmantaloudessa on ongelmia tai Viron taloudessa on ongelmia, ja sitten taas kun asiat menee toiseen suuntaan, niin kääntyy, niin kasvut Virossa on myöskin todella isoja. Että kyllä niin kuin jos katsoo oikein pitkän aikavälin ennusteita, niin kyllähän niissä ennustetaan sitten taas se, että niin kuin Viron BKT per henkilö niin nousee samalle tasolle kuin se on Suomessa, mutta siihen tarvitaan semmoinen 10-15 vuotta aikaa, että niin tapahtuu, mutta että se tulee. Joka taas sitten, niin kuin, jos niin kuin miettii niin kuin viejänä, että missä kasvu on, niin kyllä todennäköisesti Virossa pitkällä aikavälillä on enemmän kasvua markkinassa kuin Suomessa, vaikka nyt tällä hetkellä puhutaankin aika vaatimattomista luvuista. Tässä näkyy sama asia, mikä sanottiin tuossa edellisessä esityksessä, eli tässä nyt näkyy koko viime vuoden osalta, niin tämä market-kaupan volyymin kehitys Virossa, ja niin kuin näette, niin joka kuukausi se oli pienempi kuin edellisenä vuonna, eli siis ruokakaupan markkina laski Virossa, kun sitten niin on hintojen nousu korjattu pois, eli puhutaan niin kuin volyymin kehityksestä, niin tämä kuvaa hyvin sitä, että ei Suomessa ole tällaisia tilanteita ollut, mutta hyvin suoraan on linkissä siihen, että ihmisten käytettävissä olevat varat on vähäisiä ja ruoan osuus kulutuksesta taitaa olla melkein kaksinkertainen verrattuna Suomeen. Ja kuluttajan luottamus on heikkoa, että tässä on niin kuin aika jännittäväkin ero, kun katsoo niin kuin näitä Baltian maita, Liettua, Latviaa, Viroa, niin hyvin pitkän aikaa niin nimenomaan Virossa on ollut erittäinkin heikko, puhutaan niin kuluttajaoptimismista Nielsenin mittarina, niin erittäinkin heikolla tasolla ja huonommalla tasolla kuin Baltian maissa. Eikä se myöskään ole lähtenyt erityisemmin kehittymään viime aikoina. Ja niin kuin ne asiat, mitkä huolestuttaa, niin toi jatkuvasti nousevat ruoan hinnat on varmaan, niin kuin tuossa näkyy tuossa oikeanpuolimassa taulukossa, niin on Virossa se niin kuin eniten huolestuttava asia, sitten terveys ja sota on sellaisia asioita, jotka täällä mietitään. Ehkä niin kuin Suomeen verrattuna, niin tämä Ukrainan sota ja niin sen vaikutukset niin kuin virolaisiin mielialoihin ja myöskin niin kuluttajien tuntemuksiin on selvästi voimakkaammat kuin Suomessa. Jos katsotaan tätä Viron markkinaa, tästä varmaan joka esittäjä, joka teille joskus näyttää näitä markkinaosuuksia, näyttää pikkasen eri lukuja johtuen siitä, että Virossa ei ole mitään virallista markkinaosuuden seurantaa. Nielsen ei julkista niin kuin kaikkia ketjuja, vaan ainoastaan kullekin ketjulle oman markkinaosuutensa. Nämä luvut, mitkä on tässä, niin on Viron tilastokeskuksesta, ne saadaan yritysten tilinpäätöksistä kerran vuodessa. Ja nämä sisältää silloin myöskin sen muun liiketoiminnan, mitä näillä yrityksillä on, eli käyttötavarakauppaa siinä määrin kuin on, että Prismallahan on huomattavasti enemmän käyttötavarakauppaa kuin näillä muilla toimijoilla, ja se tietysti vaikuttaa sitten meidän markkinaosuuden kehitykseen tässä kuvassa negatiivisesti. Mutta niin suuruusluokkina, jos katsotaan, niin selvästi suurin toimija on tosiaan Coop, sitten 3 muuta isoa toimijaa, Selver, Maxima, Rimi. Markkinan suurin voittaja itse asiassa on Grossi, joka on selvästi kehittänyt markkinaosuuttaan. Se on tämmöinen pieni yksityisomisteinen, niin pieniä myymälöitä, yhden omistajan perheyrityksen omistama ketju, joka erityisesti on panostanut maakuntiin ja maaseutuun ja ottanut sieltä varsinkin Coopilta markkinaosuutta. Toinen iso muutos, joka ei näy tässä kuvassa, mutta on viimeisen muutaman vuoden aikana ollut, niin Lidlhän on tyhjästä rakentanut tuon reilun 4% markkinaosuuden Viroon. Ja se 4% on silloin samaan aikaan pois muilta. Mutta Lidlillä on ihan selvästi ollut myöskin ongelmia, eli viime vuonna niiden markkinaosuus, tai 24 vuonna niiden markkinaosuus, viime vuonna, mitä me arvioidaan, niin niiden markkinaosuus laski
laski ne myöskin tekee todella suurta tappioa. Saa nähdä että mikä Lidlin suunnitelma sitten jatkossa niin Virossa tulee olemaan. Mutta se on ottanut osuutta paljon kaikilta ja suurimmat menettäjät suhteessa Lidliin on Coop Selver ja Rimi. Jos katsotaan tätä Prisman osuutta, niin meillä on, niin kuin sanotaan, viime vuoden puolivälin jälkeen niin on tehty aika isoja toimenpiteitä, kerron niistä pikkasen lisää, mutta on selvä niin kuin, kasvusuuntaus nyt käynnissä, eli me ollaan käytännössä niin kuin tuosta elokuusta alkaen niin joka ikinen kuukausi kasvatettu meidän markkinaosuutta Virossa, ja tämä on tehty vanhalla verkostolla. Itse asiassa me ollaan pienennetty yhtä myymälää Narvassa, eli tämä on niin vähän, ehkä niin kuin jopa voisi sanoa, että suhteessa pienemmällä verkostolla kuin edellisenä vuonna, niin siitä huolimatta meidän myynti kasvaa, eli niin vertailukelpoisesti ollaan niin kuin hyvässä markkinaosuuden kasvussa, joka on jatkunut myös tänä vuonna. Selvästi asiakasmäärät, myynti on nyt hyvässä vauhdissa, ja koetaan, että me on tehty tiettyjä operaatioita, jotka on toimineet tässä markkinassa erittäin hyvin. Ja jos mennään niihin, niin Prisma ikään kuin meni sinne omaan ytimeensä Virossa, eli hypermarket on lapsiperheiden kauppa, ja me toimitaan vastoin tälle markkinaan, niin kuin äsken kerrottua markkinatapaa, jossa on paljon kauppaa. Niin kuin hintataso on kaupoissa korkea, ja sitten on paljon isoja prosenttialennuksia ja kampanjoita. Niin Prisma toimii vasten sitä samalla logiikalla kuin Suomessakin, eli joka päivä edulliset hinnat, tasaiset hinnoittelut, ja sitten me ollaan erityisesti panostettu tiettyihin kategorioihin, niin kuin lastenruokaan, joissa me ollaan siis useita 10% halvempia kuin kukaan meidän kilpailijoista. Tämä operaatio, jossa niin tavallaan palattiin juurillemme ja pelataan omalla liikeideamalla ja vahvuuksillamme, niin on onnistunut tässä markkinassa tosi hyvin, ja niin kuin sanottu, niin meidän myynnit, markkinaosuudet on erittäin hyvässä kehityksessä juuri nyt. Meillähän on 13 Prismaa kaikkiaan täällä Virossa ja Tallinnassa, Raplassa, Tartossa ja Narvassa. Sen lisäksi meillä on liikepaikkoja, jotka odottaa rakentamispäätöstä, niin on Kuressaarissa ja Viljandissa, ja haku on päällä muillakin alueilla. En tiedä, kuinka tuttua Viron Prismat on kuinka moni on ehtinyt niissä niin käymään, mutta mä sanoisin näin, että jos te kävelette Viron Prismaan sisään, niin te ette niin kuin tiedä, että oletteko te Suomessa vai Virossa. Eli konsepti on sama kuin Suomessa, ja myymälät näyttää samalta, sisältäen uusimmat konseptielementit, joita Suomessa on kehitetty, niin ne on kaikki toteutettuna täällä Virossa ollaan ainoa hypermarket-toimija koko Virossa, siis vaikka joku saattaa kutsua itseään hypermarketiksi, niin tämmöisiä yli 5000 neliön myymälöitä ei muilla ole. Ja jos on vahva käyttötavarapainotus, niin ei muilla ole. Eli me ollaan ainoa aito hypermarket Virossa, joka tuo meille sen merkittävän kilpailuedun. Sitten meillä on isoja supermarketteja myöskin joitakin. Ja kaikki meidän myymälät Virossa niin on äskettäin uudistettuja, että ollaan uusimpien konseptien mukaisessa kunnossa uudistetuin myymälöin. Ollaan panostettu ja investoitu varsin paljon siihen, että ollaan niin kaupallisesti hyvässä kunnossa. Ja jos ajatellaan nyt sitten tätä liiketoimintaa niin, että niin kuin mitenkä Viron Prismoihin pääsisi mukaan omilla tuotteillaan, niin mä olen sanonut monesti, että Suomessa on erittäin iso määrä elintarvikeyrityksiä, jotka ei tiedä, että niillä on elintarvikevientiä. Eli Viron Prismat myy heidän tuotteitaan, mutta he itse oikeastaan ole ikinä tiedostaneet sitä.
ja se kuvaa hyvin sitä tilannetta, että ja ihan käytännönkin olen nähnyt, kun joku on tai keskustelussa, että heillä ei ole vienti, niin sanon, kyllä teillä on, kun ne tuotteet on Prismoissa Virossa myynnissä. Eli käytännössä niin kuin, me toteutetaan monessa tuoteryhmässä Suomen valikoimaa, ei jokaisessa aivan kattavasti, mutta kuitenkin, että jos tuotteet on Suomessa myynnissä, niin niillä on hyvä mahdollisuus olla myös täällä Virossa myynnissä ja meidän Suomi-tuotteiden valikoima on huomattavan suuri, siis moninkertainen verrattuna kilpailijoihin. Meillä on myöskin kotimaista tuotesarja, meidän private label, niin on kaikilta osin myynnissä Virossa. Meidän keskeinen tavoite on se, että me halutaan tukea suomalaisten yritysten elintarvikevientiä ja mahdollistaa sen, ja väittäisin, että ollaan yksi Suomen suurimpia elintarvikeviejiä, siis Prisma Viro yksinään. Ja ehdottomasti suurin suomalaisten tuotteiden elintarviketuoja. Me ei tarvita välikäsiä, toisin kuin tässä äsken puhuttiin, meidän kanssa voi puhua suoraan, me ei oikeastaan tykätä agenteista, että meidän kanssa asiat voi sopia suoraan, ja niin kuin sanottu, että me on hoidettu monien tuotteiden myynti jo ilman, että tavallaan tuotetta valmistava yritys on siitä ollenkaan tietoinen. Mutta jos haluaa menestyä, niin sitten kannattaisi olla läsnä markkinassa. Et se on ehkä niinku se tärkeä viesti tässä, että se, että suomalainen tuote on hypermarketin 10 000 tuotteiden joukossa siellä hyllyssä, niin se ei takaa menestystä. Jos brändi ei ole tunnettu Virossa, niin sitä kannattaisi tehdä tunnetuksi. Sitä voi tehdä yhteistyössä meidän kanssa, on useita erilaisia mahdollisuuksia, ehkä niin kuin teknisesti enemmän kuin Suomessa, tehdä erilaisia myymälän sisällä olevia asioita, kampanjoita, yhteistyötä, mutta myöskin sitä kannattaa tehdä ihan omasta itsestä lähtevää brändin rakentamista Viron tuotteiden esittelytoimintaa ja muuta. Sanoisin, että niin kuin meidän kokemus on, että huonot tulokset tulee, jos ei ole ollenkaan kiinnostus siitä, että miten brändiä ja omaa tuotetta niin kuin rakennetaan virolaisten kuluttajien tietoisuuteen, että se pelkkä, että on Prisman hyllyssä, niin useimmiten ei riitä. Eli siitä pitäisi olla kiinnostunut siitä niin kuin sen tunnettuuden tekemisestä. Ja tämä on mun mielestä kyllä ihan, voi sanoa, että selkeästikin suomalaisten elintarvikeviejien heikkous. Että kyllä meillä on niin kuin todella, niin kuin on ollut yllättynyt tässä vuosien varrella, että kuinka vähän suomalaiset yritykset on kiinnostunut ylipäätään vientitoiminnasta tai sitten, että niin kuin huolehtimaan siitä, että toisessa markkinassa on tunnettuutta ja kiinnostusta. Tämä ehkä niin kuin haasteena teille kaikille että sitten kun niin kuin tavallaan tietoisesti lähtee viemään, niin sitten kannattaa niin kuin tehdä niin kuin huolellinen suunnitelma siitä oman tuotteen tunnettuudesta ja tehdä töitä sen eteen, että niin kuin mikään markkina ei toimi ilmaiseksi eikä mikään markkina niin kuin tuu kotiin tekemättä mitään, vaikka niin kuin Prisma sinänsä pyrkii tekemään asiat mahdollisimman helpoksi niin kuin kaupallisesti, niin markkina pitää silti rakentaa ja me ollaan siihen valmiit yhteistyössä. Mä sanoisin, että jos niin kuin varsinkin tuotteet, jotka on Suomessa Prisman valikoimissa, niin niillä on hyvä mahdollisuus päästä tänne Viroonkin valikoimiin. Sitten jos tuotteet ei ole Suomessa valikoimissa, niin sitten saattaa olla, niin kyllä me priorisoidaan sitä ketjuvalikoimaa, mikä Suomessa on ennen kaikkea. Mutta poikkeuksikin on ja aina voidaan keskustella. Ja jos kiinnostaa, niin minuun voi suoraan olla yhteydessä. Mä sitten ohjaan oikeille ihmisille eteenpäin sitä keskustelua, niin me ollaan niin sanottu hyvin aktiivisesti, haluttaisiin auttaa, tukea, mutta samaan aikaan toivotaan, että sitä kykyä niin kuin rakentaa sitä brändiä ja läsnäoloa, niin myöskin löytyy. Tässä kiitoksia mun esitys. Mahtavaa. Kiitos Ilkka paljon tästä kattavasta esityksestä ja tuli paljon tosi hyviä pointteja.
monestakin asiasta ja varmasti monellekin jäi paljonkin käteen ja konkreettisesti auttaa sitten näissä vientitoimissa eteenpäin. Sieltä tulikin esityksen aikana ihan pari kysymystä. Vielä voi laittaa vähän lisää, että jos tulee mieleen tässä välissä jotain, mutta tuolla kysyttiin taas sitä, että mikä on suomalaisuuden kilpailuetu Virossa. No se Miten sä näet on samaa tämän mieltä edellisen esittäjän kanssa, että kyllähän niin kuin laatu, arvostettu laatu, siis tämmöinen niin kuin voidaan puhua skandinaavisesta laadusta, niin se on niin kuin faktisestikin. Siis että Viron markkinassa on, jos mä nyt sanon niin kuin se asia on suomeksi, niin on paljon markkinoilla paskaa laatua. Niin kuin, laatutasoita ei Suomessa oikeastaan ole, joka tulee Itä-Euroopasta, suomalaiset tuotteet erottuu siinä, että se laatu on varma ja sitä arvostetaan. Mutta ei siinä sitten oikeastaan muuta sen enempää ole, että sitten niin kyllä se brändin rakentaminen, tuotteen sopivuus markkinaan ja kaikki muu pitää tehdä ja kilpailla niin kuin muutenkin joka paikassa tarvitsee tehdä. Että se ei ole niin sellainen ylivoimainen etu, mutta se on etu. Siellä varmaan kuitenkin virolaiset tuotteet menee niin sanotusti näiden kotimaisten tuotteiden, ei kotimaisten, mutta suomalaisten tuotteiden edelle. Osaatko siihen? No joo, siis jokaisessa maassa arvostetaan oman maan tuotantoa. Kyllä, mutta sitten toisaalta niin kun on kyllä niinkin, että tosi paljon on virolaisia, joilla on läheinen suhde Suomeen. Siis on oltu töissä Suomessa tai vierailtu paljon Suomessa, puhutaan jopa suomen kieltä ja niin edelleen. Eli suomalaiset tuotteet on heille tuttuja ja läheisiä. Et se on varmasti vähän niin kuin yksilöllinen asia, mutta kyllä se on totta, että niin kuin, totta kai Virossa myös niin kuin muissakin maissa arvostetaan oman maan tuotantoa. No sitten tuolla oli, että viettekö te Coop-brändillä tuotteita Viroon? Joo, kyllä. Eli kaikki S-ryhmän omat merkit ovat kaikilta osin myynnissä Viron Prismoissa. No niin. Ja sitten oli tällainen kysymys, että tehdäänkö Viron Prismojen valikoimat paikallisesti vai SOK:n valikoimapäälliköiden kautta? Viron Prismojen valikoimat tehdään paikallisesti, mutta me hyvin pitkälle katsotaan sitä Suomen valikoimaa ja noudatetaan niitä rakenteita. Että se niin kuin riippuu pikkasen tuoteryhmästä, että mikä niin kuin sen paikallisen tekemisen rooli on. Tuoretuotteissa isompi. Sitä tehdään myös teollisissa elintarvikkeissa ja sitten käyttötavarassa tehdään jo aika vähän. Mutta niin kuin se valikoiman työ niin kuin varsinaisesti tehdään Virossa. Okei. Ja sitten vielä on hyvin aikaa tässä, että kysytään, että mikä on tuotteiden hintaero, jos verrataan samaa tuotetta Suomen Prisman ja Viron Prisman välillä? Suurin ero tulee ALV:stä, eli Virossa on ALV 24, kun se Suomessa on 13,5. Se on itse asiassa aika hämmentävän suuri ero, siis 10 prosenttiyksikköä, ja vaikuttaa niin kuin elintarvikkeiden hintoihin Virossa. Eli lähtökohtaisesti kansainväliset tuotteet, joihin Suomikin tuotteet kuuluu Virossa, niin ne on kalliimpia Virossa kuin Suomessa. Et sitten sellaiset tuotteet, jotka valmistetaan Virossa, joissa on paljon käsityövaltaisuutta, kun palkkataso on alempi, niin kuin vaikka niin kuin leipätuotteet, niin niissä hintataso on sitten Suomea alempi. No sitten olisi, että mikä on niin sanottu Grosenrantin rooli Viron markkinalla? Lähestyykö virolainen marketti ravintolamaisuutta, kuten esim. Suomessa? Voi olla, että lausuin on väärin. Kehitystrendi on sama, mutta hitaampi. Että niin Grosenrandit, niin kuin tuossa mun takana olevassa kuvassa ehkä näkyy, niin susit ja muut on meillä Prismoissa mukana, mutta sanotaan niin pitkällä ehkä kun mitä se Suomessa parhaimmillaan ollaan kehittämässä, niin ei ole. Johtuu siitä, että niin kuin ihmisten kyky ostaa arvokkaampaa tavaraa on kuitenkin jonkin verran heikompi, mutta trendi on olemassa ja kasvussa myös Virossa. No, tuossa tulikin joitain tuoteryhmiä esillekin, mutta näetkö sä jotain tuoteryhmiä toisia potentiaalisempina? No se on itse asiassa aika vaikea sanoa. Niin kuin sanoin, että tuo hintakilpailu tai hinta-asia on yksi, mitä niin kuin pitää niin kuin miettiä, että miten niin kuin se hintakilpailukyky Virossa sitten toteutuu omassa tuoteryhmässä. Joissakin niin kuin
tuoteryhmissä, kun on paljon sitä virolaista tuotantoa, niin se saattaa olla niin kuin aika haasteellista, että toisissa on sitten enemmän potentiaalia. Mutta sitten on myös paljon sellaista, että kun monet kansainväliset trendit ja asiat on niin kuin Suomessa edellä Viroa, niin tavallaan jos niiden mukaan niitä tuo Viroon, niin saattaa osua niin kuin oikeaan kasvupaikkaan. Että niin tavallaan kilpailijoita on vähän ja kasvua paljon. Niin mä näen itse aika paljonkin niin sen tyyppistä aukkoa, ja me on myös Firismassa pyritty tuomaan vaikka nyt proteiinituotteiden kehitys, mikä on huomattavan merkittävä trendi niin kuin Suomessa, niin se trendi on olemassa Virossakin, mutta huomattavasti matalammalla lähtötasolla Suomessa, ja me ollaan nyt esimerkiksi tuotu voimakkaasti erilaisia proteiinituotteita meidän valikoimiin, ja ollaan niin kuin ensimmäisenä markkinassa vastaamassa niin kuin isolla valikoimalla siihen, että niin tällaisia asioita niin kuin noissa, kun on oikeaan aikaan liikkeellä, niin potentiaalia on paljon. Joo, kiitos. Vielä olisi ehkä aikaa ainakin yhdelle kysymykselle, niin täällä oli tällainen, että jos tarjoamme Suomen Prismoille eräkauppaa tai sesonkituotteita, käsitelläänkö SOK:n Suomen tarjoukset Virossa vai täytyisikö valmistajan olla erikseen Viroon yhteydessä? Me pyritään olemaan, taas vähän riippuu tuotteesta, mutta me pyritään useimmissa Suomen eräkaupoissa olemaan mukana. Eli kun myy erän Suomeen, niin Viro aivan hyvin voi olla siinä mukana, ja se onnistuu niin kuin sopimalla siitä Suomen kanssa. Tässä on joitakin niin kuin tuoteryhmäkohtaisia rajoitteita varmaan mutta se ei tietysti haittaa, että meidänkin ihmisiin on yhteydessä, tämmöinen asia on niin kuin käsillä niin kuin vaan tuplavarmistaakseen, että informaatiot on kunnossa, mutta me osallistutaan tosi paljon ihan täsmälleen samoihin kampanjoihin eriin kuin Suomikin. No niin. Hei, kuule, kiitos paljon sulle ajasta. Oli ihan mahtavaa, että pääsit tänne meille puhumaan kallisarvoista tietoa meille kaikille täällä. Ja kiitän erittäin paljon. Joo, kiitos kovasti. Oli tosi mielelläni. Joo, kiitos Ilkka. Tämä oli ihan superveto sulta. Niin kuin tietenkin me kaikki, kun sut tunnetaan, niin odotettiinkin, että suoraa puhetta niistä asioista, mistä on kysymys. Ja se pieni pisse vaihtokin nyt, jos mä upgradeaan sen isoksi pisseksi, minkä mä lupasin sulle, ja vaikka lounaan siihen päälle, niin tosi paljon kiitoksia noin Suvin hallituksen puheenjohtajan puolesta. Tämä oli ihan loistava veto. No, kiitos. Ja osoittaa sitä kysymyksien paljous ja niin edelleen. Tässä olisi voinut jatkaa vaikka 2 tuntia vielä, niin osoittaa sitä kyllä, että kiinnostusta on. Ja tässä tuli monia tosi konkreettisia hyviä juttuja. Mistä mä erityisesti pidin vähän aiemmin, mitä sanoit, kun haastoit oikeastaan suomalaisia elintarvikeyrityksiä noin laajastikin niin kuin vientitoiminnan edistämiseen. Ja se me ollaan kyllä Suvissa huomattu, että siinä on niin kuin paljon työtä, että sitä rohkeutta tehdä sitä. Ja varmaan Viro on monelle yritykselle, jotka ei ole niin kokeneita, niin hyvä tämmöinen koemarkkina siitä, koska siihen liittyy kuitenkin paljon, vaikka markkina on pieni, niin niitä perusasioita, joita pitää tehdä joka tapauksessa, ja sulla oli monta hyvää esimerkkiä myöskin siitä, ja siitä nimenomaan, että ollaan kiinnostuttu niistä markkinoista ja pyritään myöskin saamaan sitä varmaan markkinoinnin ja muiden toimenpiteiden avulla myöskin sitä, että sitä kuluttajakysyntää on. Joo, kyllä Viro on niin kuin hyvä maa harjoitella ja aloittaa. Me ollaan niin lähellä Suomea. Viro kumminkin niin kuin katsoo, Tallinna olisi Suomen toiseksi suurin kaupunki, jos se olisi Suomessa. Eli niin kuin kohtuu iso markkina kuitenkin lähellä ja paljon yhteyksiä, niin juuri näin, jos jostain kannattaa aloittaa, niin Virosta. Kyllä, ja sitten toisaalta se, kun mäkin sitä Viroa sattuneesta syystä tunnen aika hyvin, niin on se, että sitten taas kun puhutaan Viron keskiarvopalkoista ja kaikista muista keskiarvoluvuista, niin Tallinnahan ei edusta sitä, että Tallinnassa on sitten paljon ostovoimaisempaa väkeä ja tulotasot on hyvin erilaisia verrattuna keskimääräiseen ja tämmöinen kaupunkilaistyyppinen niin kuin elämä ja ostokäyttäytyminen ja kulutuskäyttäytyminen niin on ihan eri tasolla. Jossain kategoriassa ja varsinkin mun mielestä tuo ravintolamaailmassa niin osin ollaan jopa edellä Helsinkiä ja Suomea. Että on ihan huippulaboratorio viedä asioita eteenpäin myöskin niin kuin suomalaisen elintarviketeollisuuden vinkkelistä. Tuolla chatissa kyseltiinkin Ilkan sähköpostiosoitetta, niin mä vinkkaan sinne sen. ilkka.alaratu@sok.fi. No niin.
Mahtava juttu. Haluan kiittää nyt kaikkia osallistujia. Oli hieno nähdä, että meillä oli täällä oikeasti hyvin laajakin porukka mukana ja todella hienoa, että saatiin näinkin laajasti tänne kysymyksiä. Niin toivottavasti näistä nyt oli teille apua kaikille. Ja mä tuun lähettämään teille tämän tai huomisen päivän aikana sitten palautekyselyn, niin toivottavasti teistä mahdollisimman moni pääsee siihen vastaamaan, niin pystytään sitten kehittämään tätä webinaarisarjaa sitten vähän pidemmälle sitten. Mutta muuten kiitän kaikkia osallistujia ja sitten toivottelen oikein hyvää loppuviikkoa teille. Paljon kiitos ja kiitos Johanna sullekin, hoidit taas eleettömästi ja hienosti kaiken tekniikan. Toki me oltaisiin kaikki pystytty se tekemään itsekin, mutta annettiin nyt sun loistaa. Kiitos. Hyvä. Mahtava juttu. Yes. Kiva, kiitos. Kiitos ja moikka. Moi moi.